No niin. Nyt sitten. Nyt sitten tätä saa tulee ihan just ne kahvit, iltakahvit. Ja katsotaan taas tonne päin. Siitä saatte kattella meikäläinen tästä. Huuhtelee kuppinsa, kun se on niin likainen. Otan tästä vähän vettä juomaksi ensin. Lasillisen pikkusen vettä. Naamariin tästä. Lasillisen kylmää vettä. Ja nyt mä huuhtelen ton. Pesen tän kupin. Joko näyttää kohta semmoiselta kahvikupilta, että tästä voi juoda. Nyt sitä voi juoda. Voi pestä kädet. Mutta on hankalaa, kun tätä ei voi huuhdella täällä. Mun täytyy hakea paperia tähän kohta. Mä en ottanut mitään kuivaus. Onks täällä joku? On täällä joku pyyhe? Mulla oli täällä tämmönen kuivauspyyhe, jolla mä voin tän päältä kuivata tän kahvikupin sitten. Nyt se on puhdas. Kattokaa nyt, se on puhdas. Nyt se on puhdas. Puhdas. Ei ole paskanen. Nyt se saadaan juoda kahvit, kun ne tulee. Pistetään toi liina pois. Huudellaan tämäkin tästä. Noin. Sitten mun piti puhua tosta... Siitä netti-CV:stä, ei netti, niin siitäkin, mutta sitten mun piti puhua tuosta ensiksi tästä mun siitä Mokkula-hommasta. Kun mä en sitä modeemista ja Mokkulasta. Mä kävin viime lauantaina kysymässä, että saako 4G-modeemin. Kyllähän semmoisen 4G-boksin tänne saa. Ja sitten saa Mokkulankin vaihdettua, mutta... Mä olin mennyt ottamaan uuden sopimuksen, kun mut oli vanha mennyt umpeen. Ja vielä 2 vuoden sopimuksella. Mä en nyt saa sitä, kun 2 vuoden päästä sitten saan sen Soneran kautta sen 4G-modeemin. Näin. Ja tällaista. Nyt katsellaan tänne, että otetaan toi kahvi. Toi kahvi täältä tohon kuppiin. Ja sitten mun pitäisi mennä etsimään kovalevy ulkoiselta kiintolevyltä. Mun CV. Netti-CV mullahan on, mutta CV pitäisi mennä etsimään. Ja se pitäisi niin kun laittaa tonne sähköiseen muotoon siirtää. Niin mun täytyy se nyt tuossa etsiä ja laittaa se sähköiseksi. Että mä saan sen sitten tuolla kurssilla tuolta sähköpostista. Ja tämmöstä. Ja sitten
Näytetään nyt vielä videolle, kun te ette joskus nähnyt, että tämmönen mulla on sormus. Siinä on kolme sormusta. Kolme siinä on. Ja näin se pitää sitten laittaa. Tästä se menee näin. Se pyörii tällä, kun se laittaa sormeen, niin se sitten pyörii tässä. Kun se saa vaan oikein laitettua sormeen, niin se sitten pyörii, kun se laitetaan oikein noin. Näin se pyörii. Noin. Ja sitten se on siinä. Ei siitä sen enempää, mutta nyt lähdetään tämän kahvin pariin. Ja tää on niinku, onneksi on erikoinen sormus, ettei ole kaikilla samanlaista. Ei ole matkittu ketään. Niinku yleensä se sanotaan, että matkia 22, matkia 22, niin ei matkita. Nyt sitä kahvia, nyt sitä tuoksutetaan sitä kahvia. Eli nyt tulee tää lahjoituskahvi, mitä haluttiin, että testataan lahjoituskahvi, niin nyt mä sen testaan. Pahtoaste on 3. Sitten tää paketti on leikattu, mutta tämä silti säästetään. Tämä nyt säästetään. Ja pistetään tonne yläkaappiin. Tänne se laitetaan sitten sitten kahvipaketti. Ja siellä on muitakin kahvipaketteja, niin mä oon säästänyt kaikki kahvipaketit. Ja katsotaan, mitä niistä sitten tehdään. Näin se säästetään. Se kahvipaketti, se on aika lailla tyhjä. Sinne ei nyt näe, mutta aika lailla tyhjä se on. Se kahvipaketti säästetään. Ja nyt lähdetään siihen kahvin makuun sitten. Ja sitten lähdetään etsimään sitä ulkoiselta, kun mulla on siellä lerpulla se on. Mitä ei onnet muista, mutta se on siellä. Semmoisella kortilla se on. Niin se lähdetään etsimään, kun mä muistin, että yksi kerta mä löysin sen CV:n. Sieltä ulkoiselta kiintolevyltä, siellä se on, kun en muistunut, että mulla sielläkin se on. Niin mä saan sieltä sen kaapattua sähköiseen muotoon. Katsotaan nyt, miten mä onnistun siinä, mutta hyvinhan se varmaan menee ja tommosta. Sitten kun mä oon käyttänyt sitä hiuskeeliä, pesen hiukset, niin mulla jää kovettumia hiuksiin ihan pirusti semmoista. Tiettyä kovettumia tänne hiuksiin ja ne ei oikein lähde pois, kun joutuu harjalla niin pirusti. Kyllä toi, niin ja tuossa tabletista, että on se vaan loistava. Bussissakin mä vaan istuin takapenkillä tänään, kun päästiin hyvissä ja mä kerkisin sopivasti bussiin tossa. Niin sit mä istuin takapenkillä ja otin tabletin ja rupesin kirjoittaa viestiä näppäimistölle. Mut siinä on ne äät ja ööt. Ööt ja äät mä en niitä saa kuin kosketusnäytöstä. En tiedä miksi, mutta se vaan täytyy katsoa, mikä siinä on, että se ei vaan, ne ei sieltä löydy. Mutta muuten, niin ja tuoksu tästä kahvista, nyt tähän viralliseen kahvitestiin. Kahvi on, tuoksu on hyvä. Tuoksu on hyvä tässä. Väri on hyvä, maku on pehmeä. Voin sanoa, että on taas meikäläisen makuun kahvia. Juman kautta on makukahvia. 5/5. On pehmeä. On. Kyllä on hyvä kahvi. Suosittelen hommaamaan kahvia. Sopivan värinen. Ja kun kuppi pestiin justiin, niin ei tule edellisen kahvin jämämakuja tähän kahvikuppiin. Kun näitte, että mä sen pesin. Nyt se on puhdas kuppi. Nyt saadaan ne kaikki maut talteen. Ja mustana tää vielä antaa ne parhaat maut. Jos mä laittaisin tähän nyt maitoa. Tähän kahviin tai kahvikermaa. En varmasti maistaisi mitään kahvin makuja. Ja sit jos mulla olisi sokeria tässä vielä, niin mä en maistaisi mitään muuta kuin maitoa ja sokeria tästä kahvista. Et nyt kun mulla ei ole kuin mustana, niin mä saan kaikki kahvin parhaat aromit maistaa paremmin, ettei se maistu sille sokerille ja maidolle. Mutta nyt maistuu hieno kahvi. Ai hieno kahvi. Ai ai. Mustana tää kahvi on 5/5. Ei kahvia pidä mennä sotkemaan. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt juodaan kahvit.
Mennään etsiin CV, saadaan se sähköpostiin toimimaan sinne ja sitten kopioidaan se sinne ja sitten sitten se on siinä. Sitten mä oon hommani tehnyt, kun mun piti se sinne laittaa, niin mä voin sen näyttää huomenna, että mullapas on se sähköisesti. Näin. Menee mukavasti. Ja sitten mä sain vielä tänään sen, kun siellä oli vähän jonoa, niin sain vietyä sen kusipurkin sinne lääkäriin. Ja se on varmasti virallisesti mennyt 5/5. Ei epäilystäkään. Mä oon tehnyt sen niin tarkkaan sen, että varmasti se toimii. 24 tuntia on sinne virtsattu ja se on kaikki toimii kuin junan vessa. Ja vielä olisi yksi, mikä torstaina täytyy hoitaa, että se pitää nyt torstaina toivoa, että se toimii. Toivottavasti meikäläisille ei tule sitä paskahätää, joka estää virtsaamisen. Niin tää viikko menee aivan nappiin sitten. Tää menee kuin junan vessa tää viikko. Yes. Ei muuta kuin hymyillään taas ja katsotaan miten mitä huomisen mitä tiistai tuo tullessaan. Jee, nyt etsiin netti-CVtä. Netti-CV on siellä netissä. Sitä ei julkaistu, se vähän muokataan, se on siinä. Kaikki menee kuin junanvessa. Jee, nyt vaan se CV sinne sähköpostiin ja sillä mennään. Ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille siihen lihalliseen lokakuuhun. Meikäläisellä on mennyt jo 3. päivä nappiin. Yes. Ei oo meikäläinen syönyt mitään kinkkupizzaa, vaan suoraan vegelättyjä, kasvispizzaa. Se on varta vasten katsottu, missä lukee vegelätty, niin semmosen se on. Just kasvista. Nyt meikäläisen on lätty toi pizzankin jo täynnä. Mä en ajatellut tänään, että mä haen pizzaa, mutta yhtäkkiä tuli semmonen olo, että mä voisinkin ottaa sen pizzan. Ehkä ei olisi pitänyt, kun meikäläisen on täälläkin nyt sapuskaa, mitä mä ostin. Täälläkin olisi nyt meikäläiselle huomiselle mukaan. Voisin ottaa pitäisikö ottaa banaania? Mä ostin banaania sitä varten, että mä voin vaikka huomiseksi ottaa banaania mukaan. Banaania. Sitten meikäläisellä olisi huomiselle vaikka tätä. Vuohenjuustoperunat. Aivan kasvinen. Juusto ja perunaa, ei mitään muuta. Tai sitten on raijuustoa. Rai. Arkiraijuusto. Arkinen lätty. Ja sitten siihen sen kanssa olisi sitten täältä ylähyllyltä. Teette nyt nää. Tuota ylähyllyltä. Fruit cocktail. Hedelmä cocktails. Fruit cocktail. Mut tää on inhottava, mikä tässä sanotaan tässä fruit cocktailissa, tämä saatanan sokeriliemessä. Pörkölö. In sugar. Vitun sokeriliemessä. Se pitää saada se sokeriliemi pois sieltä, niin kuin tätä voi käyttää. Täytyy vähentää tämänkin ostamista, kun tää on saatanan sokeria. Saatanan sokeria. Ei saisi olla sokeria. Mutta tämmöstä. Näillä nyt mennään sitten taas tähän eteenpäin. Ei muuta kuin Näillä mennään tähän iltaan ja ei muuta kuin jaksakaa vaan tätä viikkoa eteenpäin ja meikäläinenkin jaksaa ihan mukavasti ja tällaista ja mennään ja tämmöstä, niin ei muuta kuin nyt mä lähden touhuttaa ne ilta-askareet ja lähden sitten nukkumaan. Ei muuta kuin oikein hyvät yöt kaikille, katsotaan mitä tiistai sitten aamu tuo tullessaan ja tällaista. Ei muuta kuin nyt kahvia naamariin. Tämmöstä. Meikäläisellä menee hyvin.
Kaikki menee taas kuin junan vessa. Mukavaa, meinasin vähän myöhästyä tänään, mutta ei haittaa. Ja ei ollutkaan, kun hermoidin taas aamuna liikaa, että on piinaviikko kurssista ja tommosta, kun piti toi, mulla oli niin siitä, että saanko mä sen kusinäytteenkin onnistumaan ja kaikki muut pakkaa päälle ja kurssit ja kuset ja kaikki, niin kyllä siinä alkaa jo monella jo nousee verenpaineet siinä, kun kaikkea pitää tehdä, kun mä en edes tiennyt, kun se oma lääkäri melkein perjantaina tulee kuukausi sitten, kun mä oon käynyt siellä omalla lääkärillä. Niin se vaan sanoi, että otetaan kusinäyte. Eli huumeseula, otetaan se. Mut sitten mä en edes tiennyt sitä, että mä joudun saakutin ensiksi 3 purkkia verta. Ja sitten kuseskelet tähän purkkiin aamulla. Ja 1 300 purkkia, 3 putkiloa kusta, 1 000 ne. Ja sitten otetaan vielä tämmönen 24 tunnin tällainen tutkittu iso purkki, 2 isoa purkkia kusta, että katsotaan sun se sieltä vielä. Mitäs vielä? Ja sitten kun se yksi onnistuu, vielä se yksi testi onnistuu, niin kohta on tutkittu kaikki. Äitikin naureskeli sitä, että hyvä, että ei mut oteta vielä paskanäytettä, niin sit se olisi siinä. Sit multa on saatettu kaikki. Ihan kaikki. Kohta musta ei ole mitään tutkittavaa, kun kaikki tutkitaan nyt niin saatanan tarkkaan, ettei mitään rajaa. Mulla ei koskaan ole tutkittu näin tarkkaan. Ei kertaakaan, vaikka mä oon ollut pituudet, painot, otettu verta ja katsottu verikokeet ja katsottu nää, niin mitään ei ole muuta tehty. Ne on siinä. Nyt tutkitaan niin tarkkaan, että joo, ei sussa ole mitään enää tutkittamista. Tai joku mammografia vielä vai mitä sitä otettais vielä. Tämmöstä. Mutta ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille ja meikäläinen lähtee nyt touhuttaan ilta-askareet. Ne, mitkä pitää tehdä ja sit lähtee nukkumaan. Ei muuta kuin ja katselen vähän aikaa videoita ja tällaista. En ostanut peliä tällä kertaa. Enkä osta leffaa enkä mitään muutakaan. Niin säästin vähän rahaa sitten siinäkin. Varmaan jossain vaiheessa ostan Resident Evil 5 tai 6. Niin kuin HD-versiona. Paljon siistimpää pelata niitä HD-nä kuin pelata PS3:lla. Mut ei siitä sen enempää. Voihan mä pelata vitosta, Resident Evil 5 Steamista, kun se on siellä ostettuna. Mutta pitää siihen hommata ensiksi tää isompi kiintolevy. 500 gigaa, kun sais jostain, niin olisi hyvä. Mä en tiedä, mistä niitä ostellaan, mutta ei siinä sen enempää. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän. Kaikki menee hyvin. Jee. Yeah.